Laulun aihe. Sokeri. Sokeri. Sokerilaulu. Hyväksytään. Sokerilaulu. Millä tyylillä? Ooppera. Ooppera. Vanhaa, mitä? Modernia oopperaa. Ja sokeri. Mennään Savonlinnaan, on Veitsi-osasto. Ja Martti Suosalo. Sokeri! Palaa luokseni. Missä lienetkö? Martti Suosalo ja Haamanen Sisters siellä. Runon aihe. Purkutyömaa. Selvä. Purkutyömaa. Ja kenen runo tämä on? Manner. Eeva-Liisa Manner. Selvä. Otetaan Eeva-Liisa Manner. Kari Heiskanen. Minä olen elämän purkutyömaa. Kaikki katkerat muistot, joita sinun kanssasi rakas olen yhdessä saanut kasattua itseeni, revitään nyt sorkkaraudoin, purkuraudoin, vasaroin, kirvein irti minusta. Sekä hyvät että huonot puolet tulevat eritellyiksi ja lajitelluiksi omiin pinoihinsa. Katkerat, piinalliset kokemukset, kaistaleet syntistä lihaa omaan pinoonsa, iloiset, valoisat sirkusmuistot, jopa ilotulistusorgasmit, niillekin on oma pikku kasansa. Kaikki lajitellaan, jaetaan hyötykäyttöön uudestaan. Ja minun jäljelle jäävästä rangastani rakennellaan harmajakkaisla matto, johon sinä rakkaani saat pyyhkiä jalkasi. Anteeksi. Katsastuskonttori. Mä katsastan Mikkoa. Joo. Mikko voisi olla katsastaja ja Ulla tuo autonsa, vanhan romunsa. Trabantti voisi olla esimerkiksi. Otetaan niitä tyylilajeja taas. Sosialistinen realismi. Sosialistinen realismi, se on Trabantti, niin totta kai. Ja? Kalevala. Kalevala. Ja katsastuskonttori, joo. No. Vielä? Bond. Hitchcock. Hitchcock. No niin. Konepelti auki. Olis voinut pestä ennen kuin tuo tänne. Etsiä sen valmisten numeron tuolta. Vittu, teillä on aina sama juttu. Miksi te ootte noin nuivia?
Joo, ei taida mennä auto läpi. James Bond-leffa. James, tässä autossa on hyvin mielenkiintoinen yksityiskohta, jos viitsit olla katsomaan. Nämä suojalevyt, jotka suojautuvat vain ydinkokeilta. Konekiväärit edessä, niin kuin muista. Jumalauta! Tuo on pommi! Niinpä onkin. Odota hetki, minä puran sen. Viitsitkö mennä metrin kauemmaksi, jos se räjähtää? Kalevala. Varjele vakainen luoja. Luoja paratkoon, varjelkoon mua näitä autoja enää näkemästä. Autoromu, paskan läjä. Läjä lättynen tässä. Korjaus se mies hyväsi. Tahi, vedän turvan sulta, turvan vedän tuppuraksi. Korjausauto, annas tulos. Ei, vie sie auto pois, mie vikisen täällä marvata. Jos sie auton tähän jätät vaivaisen vikiseen. Niin mie lähen lättäseen, lättäjaloilla kotihin. Voi, mie poloin, minulla koditon on. Saaks mie auton kodikseen? Ja Alfred Hitchcockin ohjaus. Lintuja. Ne ovat aivan rauhallisia. Ei se ole mitään pelättävää. Mikä takia niitä täällä on niin paljon? Harakoita. Piiloon. Auton alle. Auton alle. Mark! Ne menevät pois. Sen sijaan tuolta lähetyy Norman Bates. Sosialistista realismia. Tämä on viimeinen. Auto vahva, Puolassa tehty. Toveri, usko totuutta. Tässä mies, joka sen kertoa voi. Jo Lenin aikanaan hänelle opetti. Kerro, toveri. Auton moottori vahva olkoon. Se meitä vallankumouksen tiellä vieköön. Lailla Auroran eteenpäin. Se näyttäköön tietä. Toverit, kuunnelkaa. Kuinka auto tämä yrrätä saa. Kohti Moskovaa. Leningraadin kautta me ajetaan. Moskovaan me tällä autolla ajetaan. Hei toverit, nyt uskokaa. Ei ole ollut. Hyvä. Sairausvakuutuskortti. Heti hyväksytään, kunhan vaan on uusi. Sairausvakuutuskortti on laulun aihe ja laulun tyyli on tässä tapauksessa Madonna. Ja Riitta Havukainen. Mä olen sairas tyttö. Mä olen sairas tyttö. On mulla vaikka mitä. Oh boy. On mulla alapäässä. On mulla yläpäässä.
Palataan kirjallisuuspuolelle. Antakaa vähän runoilijoita taas. Mielellään suomalaisia runoilijoita. Taberman. Leino. Turtiainen. Viita! Lauri Viita. Selvä. Nenne on Eino Leino. Ja Riitta on Tomi Taberman. Kari on Arvo Turtiainen. Ja Pertti on Lauri Viita. Ja nämä runoilijat, siis runoilijoiden ammattiyhdistysliike tai niiden liitto kokoontuu. Ja Eino Leino on tietysti puheenjohtaja. Ja he keskustelevat mistä asiasta? Liitostaan lakosta. Selvä, runoilija tekee lakko. Ja siitä neuvotellaan nyt. Siitä vaan keskustelemaan. Lakosta. Kuka kysyy, mitä tarvitaan, kun sulkakynä katkaistaan ja työväenluokan poika istuu aloillansa eikä käsi käy, ketä se haittaa, kysyn minä. Tää nuori ystäväin. Sano Tommi vaan. Tommi, pyysit jotain sanoakses. Ole hyvä. Vietin pitkän tovin, jolloin keinuni ei keinunut, ei kipeästi, ei leikkisesti. Perkele. Vietin pitkän selibaatin ja mietin, tuhlaanko helminauhaani niitä itkeviä kyyneliä, joita aina roiskutan lakanoillesi. Selibaattini päättyi, totesin, en tuhlaa. Vertaisin tätä lakkoon. Ai jumalauta. Nyt on niin, että Sibbe ja pojat odottaa kämpissä, että koitetaan pitää vähän kiirettä. Yrjät! Yrjät! Late. Jos saan suuni aukaista minäkin tässä arvoisessa joukossanne. Olen arvon kannalla. Jo huomaan Tampereelta tehtaista musteen loppuneen. Ei Pispalan harjulle enää runosäkeet soi. Siellä metallimies vain työtään etsii ja leipäpalasta lapsilleen. Mutta stadilainen, älä saatana, Tommi, perä. Taas niitä myrttejäs, vittu. Nopeasti nyt. Puheenjohtaja Leino. Tölikän kundilta kysytään, että mitä sä teet, jos ei sulla ole luettavaa. Niin ne kundit sanoo, että saatana, me mennään ja otetaan kaljaa. Ja jos sä kysyt Resuselta Akalta, että puuttuuko sun elämästäsi jotain, se sanoo, että ei puutu. Perkele, niin kauan kuin on vapautta ja itsetuntoa. Tarjoilija, tuokaa lasit. Puheenjohtaja Leino. Mielellään kaikille saman tien. Minä juon paikka saa. Mä luulen, että täällä koko yön me viettää saamme. Kuivaa valkoviiniä. Mulle piimää. Onko pontikkaa, jos kysyä mä saan? Yhtä sorttia. Puheenjohtaja Leino. Porvarin verta. Puheenjohtaja Leino. Sitä minä myös maistaa haluaisin mielellä. Arvo, lähdetään me kierrokselle Kallion kapakoille. Minä tulen mukaan. Ole hiljain. Meillä synkkaa nyt hyvin yhteen tämän Arvopojan kanssa. Mutta minä haluan juoda sinun maljasi. Sinun naisen maljastasi. Imeä viimeisen pisaran. Anteeksi. Onko Tommi nyt aivan takuulla varma sukupuolestaan ja identiteetistään? Kiitos. Erittäin hyvä. Laulun aihe. Tulisiko mitään täältä? Kukkaro. Kukkaro. Selvä. Kukkaro. Laulu. Ja tyyli tällä kertaa? Kehtolaulu. Hyvä. Kehtolaulu. Kukkarolle ja Vesa Vierikko. Nuku piena
Kohta saat sä ruokaa. Älä mua tuijota, älä suotta huokaa. Unten mailla nähdä saat sadun ihmemaat. Siipein suojan enkelten, sua laske en, sillä minulla on Matti kukkarossa. Tämä on tarina, jossa ei ole loppua, eikä meillä ole hoppua. Nuku pienoinen, punkkari poikanen. Mikko voisi olla vaikka yövartija. Yövartija. Hyvä, yövartija. Toinen on sitten... Eli puhelinvaihteen hoitaja, mikä... Joo. Ei tämmönen asetelma. Puhuvatko puhelimessa pelkästään vai? No hän on vaihteenhoitaja ja sitten Mikko on niinku tää yövartija, joka tulee kertomaan tästä paikasta, mitä hän vartioi yöllä. Selvä. Saatteko te jotain irti siitä? Mä oon siellä niinku yövaihde. Kyllä. Mä lisäisin siihen vähän dramatiikkaa, koska se on musta pikkusen tyhjä vielä. Jos me tehdään sillä tavalla, että olet päivisin töissä siellä vaihteessa, mutta sun ei kuulu olla nyt paikalla yöllä. Eli tässä on jotain hämärää. Sun ei pitäisi olla paikalla. Yöllä on hämärää. No niin, se on vaan lähtötilanne. Nyt mun täytyy tietää, kuka on tehnyt tämän sketsin, kuka on kirjoittanut sen. Antakaa kirjailijoiden nimiä. Stephen King. Stephen King. Eni Plyton. Paavo Rintama. Anja Kauranen. Anja Kauranen. Arto Paasinen. Erno Paasinen. Reino Paasinen. Otetaan kaikki kolme. Paasikivi. Laila Hietamies. Laila Hietamies. Mauri Sarjola. Pitäisikö yöllä ei pitäisi olla ketään täällä? Siis paitsi minä tietysti. Onks kello noin paljon? Ai Mitä kello on? Siis mä oon ollut todella niin työn touhussa, että mä en oo huomannut paljon kelloa. Mulla on niin mielettömästi kasautunut puheluita, että mä en oo. Mä ymmärrän. Stephen King. Kauhutekstiä. Mitä te teette täällä yöllä? Minun on pakko tehdä tästä ilmoitus. Älkää tulko lähemmäksi! Panetteko merkille hampaani? Panen! Ne kasvavat. Niin tuntuvat kasvavan! Ne ovat pian kaulassanne. Älkää pelkoni kasvaa myös! Apua! Apua! Olenko yksin tässä hallissa? Ei! Älkää tulko! Herra! Anja Kauranen. Hitto, teidän vulvannehan vuotaa hittomalvoa. Mauri, mä oon ottanut tän duunin just siksi, että mä saan purra sulle 100 fritsua kaulaan. Perkele, mä toivoisin, että mulla olisi paksumpi kaula, että sinne mahtuisi 2. Saanko mä aloittaa tästä Valtimon vasemmalta puolelta? Totta helvetissä, anna mennä vaan. Ja Laila Hietamies. Ei, me ei voida tehdä sitä. Rakas, Kyllä sä tajut, että mullakin on moraalini. sulla on moraali, mutta älä mene enää vuorille. En mene vuorille, menen Laaksoon. Saanko mä kenties soittaa sulle taksin, että sä pääset sinne Laaksoon? Ole hyvä, kiitos. Ja Mauri Sarjola. No perkele! Paskaako tässä ruveta, kun aina napsuttelemaan vai mitä tehdään? Keskellä yötä! Mauri Sarjola! Olen ottanut
sormenjäljet pöydästä, puhelimesta, mutta en tuolista. Sinä tuhosit ne. Oli niin kiivastuksessa, Susikoski tulee kohta. Tuoli on täynnä sinun hikeäsi. Entäpä jos se on juuri ratkaiseva esine? Sua anteeksi, edelleen olen pahoillani. Sinä olet ehkä tuhonnut koko tutkimuksen. Olen tuhonnut myös elämäni. On oletettavaa, että... Ja viimeinen on lastenkirjailija Enid Blyton. Missäs pulla on? Pullako? Juotaisiko kupit teetä? No voi hemmetti! Mulla on tuolla lautassa Suklaakakku sulaa! Mitä? Suklaakakku sulaa! Huhhuh! Pirskatti! Tim ja Leo ja Nick ovat syöneet puolet suklaakakusta. Perhanan roistot! Nyt me annamme niille... Ja kun mulla olisi ollut niin nälkä vielä. Kuuletko samaa mitä minä? Kuulen. Sen täytyy olla se vanha ukko vuorilta. Mennään pöydän taakse. Totta kai. Ehkä saamme johtolangan. Toivotaan. Sua anteeksi, vatsani kurnii. Hilaan korin tänne, voit syödä samalla suklaakakku. Sopii mainiosti. Ja sieltä tulee sitten, sieltä tulee Erno Paasilinna, Vesa, Arto Paasilinna on Kari ja Reino Paasilinna on Pertti. En tiedä, mitä tekevät tässä rakennuksessa yöllä, mutta tulevat tähän tilanteeseen. Ovat olleet varmasti juhlimassa, syömässä jossain. Ollaan ilmeisesti Yleisradiossa. Olkaa hyvä. Millä helvatilla me nyt saatais kundit se mun hirsityjen kettujen metsä tänne? Jos tehdään se ensin ja sen jälkeen se Petsamo-homma, sit sä panet sen meidät kirjoittamaan sarjan. Minä voin johtokunnassa siitä, että saamme. Haluaisitko sinäkin, veli, hyvä jotain julkisuutta? Ei, mitäs minusta ei. Sitten huomaat. Niin, täällä on 2 nuorta lasta. Perhana! Kuuluiset Paasilinnan pahat veljekset! Mitäs te täällä teette Ylen tiloissa? Ja tätä ei näytetä kansalle! Nyhjätään tyhjästä aivan viimeistä kertaa. Ja tätä varten tarvitsen jonkun lapsuuden muiston. Pieni muistikuva, mielellään ikävä, surullinen. Ilmapallo puhkesi. Lähdetään siitä. Se on hyvä. Ilmapallo puhkesi. Vieläkin itketään. Ilmapallo puhkesi. Tästä lauletaan. Ja millä tyylillä tästä surullisesta? Räppiä. Jim Morrison. Kurt Weill. Brecht. Itkuvirsi on ollut roikkumassa täällä kauan. Mä otan sen itkuvirren nyt. Itkuvirsi. Ja Riitta, Miitta ja Ulla laulamaan tästä. Itkuvirsi. No niin. Ilmapallo puhkesi, lapsuuden muistot. Siitä se lähtee. Sitten täytyy kehittää ja liioitella ja viedä jonnekin muualle tietysti. Tulisi hauska liioiteltu tarina. No niin, olkaa hyvä. Minä olin vain 4 vanha, kun isä istui ilmapallon päälle. Se tommasi pyöreän punaisen pallon sen isohkon tersauksensa. Minä sitten itkeskelin, ilo ja riemu on mennyt. Ainut lohtu oli ilmapallo ollut. Isä senkin vienyt. Siitä se sitten se kaasupaine lykkäsi
Isä lensi läpi sen kivisen kaaton ja nousi siitä taivaalle. Ja se katon se terävä reuna repi pään irti, isä lensi päätönnä. Isän aivot lepäs minun hartioilla, niitä sitten siinä setvin. Luin isän ajatuksia, tajusin vast silloin, mimmonen mies se oli ollut. Ei siinä ollut yhtikäs ainuta harmaata aivoa solmu. Niin se oli kuin verinen makkara, jota minä iltasella syön. Isä tuli Pietarin portin eteen ja Pietari repi siltä vatsan. Se sanoi, sinä saatana Heikkisen armas, on tulinen pata sulle karvas. Ja niinhän se totta oli, mitä Pietari sanoo. Siellä oli helvetin kuuma. Siellä isä päätönnä kärsi hiiloksilla ja siellä se on vieläkin jännä. Siellä se isän elonpäivä loppui, kuumissa rillijuhlis. Siellä ne punaisen lusiverin kanssa toisiansa paistiskeli. Siellä ne punaisen lusiverin kanssa toisiansa paistiskeli. Jokaisen ihmisen sisällä asuu pieni, jokaisen ihmisen sisällä asuu pieni. Surun